Vamos lá. Oi, Yuko! Oi, Yuko! Mä annan kahtella, missä Markku. Tule se tänne, saatana. Tule tänne, saatana, kun sanotaan. Tule tänne, saatana, kun sanotaan. Vielä joku tämmönen traahardi. Tämä ei vittu vieläkään älyy. Kato, vittu flässäs multa. Ei helvetti. Tule takaisin, saatana. Mä jäin siihen. Onko tää idea, että mitä mä tehdään? Katsotaanpa nyt, katsotaanpa nytten parhaan koon, ei vielä, älkää entä koon.